No niin, morjesta. Meillä on tässä tällainen karva mukana tänään. Ei ole päässyt toi Zeta-jamppa mukaan videoihin. No, sanos moi. Moi. Joo, meillä on tällainen yksinäinen erakko. Ja erakko, joka Erakko. asettelee tällaisia... No, Mulla on sun taulu. Niin, tällaisia tohon noin ja thanks. Täällä me ollaan, tossa tuli viime video tuli kuvattua tuolla ja mikä meidän idea olisi täällä tehdä Mm. jotain, jotain. Meillä ei ole mitään virallista Jotain. ideaa, mitä me Jotain. tehdään, mut säätöä, se on hyvä. Säätöä. Säätöä, Säätöä. Säätöä. päiväohjelma. Säätöä. Niin, sitten se meidän Onko perheyritys päiväohjelma? Piilotsesti olisi ihan hyvä. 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 Mennäs, sen voisi tehdä. Missä se stikipiston on? Niin se vois tehdä se. Tosta. Tossa. Se on mulla tossa. Siinä on pari muuta. Mitä helvettiä? Mitä me teet tällaisia Automaattinen pisulaari. No niin, Okei, no ei itse asiassa. ihan turha Ja laite. tää on sun Ihan itse turha keksimä laite. piilotsesti. Oh my Mä toi, god. et viiton starvi Ja oikeesti. Tää on niin turha. minä olen Niin turha alistamaan laite. creeperit. Tulee. Niin. Niin. Niin onkin. Mut mulla ei oo sitä minun diamond Joo. pickia. Joku otti se kännipäisensä. Niin mitäs mennään tekee? Mulla on toi Katso vähän. OP-miakka Katso tossa. vähän millaista. Niin me ollaan tämmönen, niinku viime videosta ei näytetty, niin tällainen on meidän tämmönen kylä. Ja tässä niinku tuolla oikeassa sivussa näkyy, niin tällaisia pelaajia on rakentanut tänne tällaisia. Ja toi sankari tulee olemaan seuraavassa videossa varmaan. Ja joka on rakentanut ton talon. Toi on mun talo. Sitten tuolla on meidän sankarimme Karva 69 roopesäiliö, tommonen rahasäiliö, mikä ikinä se onkaan. Joku tollanen roopeanka. Timi, niin. Tämmönen ja ja sitten tossa on vähän keskeeräistä. Ei ole kriaffattu, vaikka ehkä siltä näyttää. Tuolla on toisenlaista taloa. Tällainen pikku kylä ja tosissaan aika lähiseudulla on ripoteltu pikku kesämökkejä ja kaikkea muuta skeidaa tänne ympärille. Ja no mut tässä niinku kaikessa komeudessa tämä meidän lähiseutu. Oi jumalauta! No se räjähti siinä se meidän Kaikkea muuta. creeperi. No eipähän kuulu minun tonttiini. Ja sitten no ai, nyt minä pakkelen sinun. Tässä Oota sillä tilanne on päällä. mitä siinä palaa? Tarvitsisimme, perheyritys vaatii nyt sinulta tätä, Oi, no, jos... Ei vitsi. maksaa 320 tällainen piilotestiasennus. Ennäs mä asennan se sulle. Onks tilanne päällä? Alright. Jep, kyllä. Kyllä voi. Mikä ito perheyritys? Kuka ei tehnyt mitään. Niin kuin sä valitit tuossa äsken, niin se alasin kuluu ihan hirvittävän nopeasti. Nyt me osoitamme tilaajillemme, että possua ei voi muuttaa kyläläiseksi perunalla. Menas. Näin. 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 Joo, kyllä. Siis mä oon tavannut useita ihmisiä, jotka luulee, että possu voi muuttaa perunalla kyläläiseksi. Oliko se? No se kuoli. Lauri muun muassa. Ja sitten, ai, tosta. Meillä ei ole tosissaan mitään ideaa tähän videoon. Niin me voidaan näyttää vähän meidän linnaketta, jota me ollaan tässä porukalla rakennettu. Ja niin ja näin. Lauri. Kommentit ovat vapaata, koska mimmonen toi on. Toi on vielä keskeneräinen ja kaikin puolin muuta. Sitten siellä on yksi sellainen pari juttua, se on aukeavia ovea, jotka niinku tommosia liukuportaita, tommosia. Niin, niistä tulisi sitten olla tutoriaaleja. Näytetään muutama sellainen. Mimmonen se tulisi ole täällä. Täältä kun mennään tänne kellariin, niin ups, tästä. Täältä tulee.
Meidän pieni apinamme. Tule sieltä. No nyt se häivyy tonnekin kuuseen. Siellä missä se sun vankilatyrmä, minne sut tyrmät. Minne pöf. Niin. Missä oot? Tämmönen. Taas oot. Tää aukeaa erittäin nopeasti. Sulkeutuu. On todella nopeaa. Kuinka Voidaan monta? tehdä niinku pidempiä. Ja yritän tehdä sellaista, joka Missä pautuisi oot? jopa 3 blokkia. Se on aika massiivisen kokoinen, mutta kaikessa yksinkertaisuudessa se on tällainen näin. Ja tää on vielä kesken. Tänne tulee lisää apina-ansoja tänne Tuo näitä monstereita. niin kun perheyritys ehtii asentaa ne. Sitten se, oota. No niin, ja sit mulla on täällä, täältä me tultiin tonne, Joo. tässä ei ole mitään teille näytettävää tässä välimatkassa, ja tässä me ollaan suunniteltu, että me voitais tehdä semmonen piilotsesti Muuten tälle me voitaisiin tehdä noita, karvakuusysille. noita Hunger Tota. Gamesia. Kolmen Niin, ja katsotaan, Joo. onko sulla sitä ja aina näitä pisulaarisaakeli taas kerran. Vie sen. Joo. Niin, sitten me näytetään vielä tosta, mitä tulisi olemaan niin kuin näiden Redstone-tutoriaalien puolesta. Tulisi olemaan tulisi olemaan tollanen metrolaituri, joka siis metro tulee tästä näin. Tämmönen Redstone-säätö. Ja metro tulisi niinku tuolta, tässä on niinku tällainen. Metro tulisi niinku täältä näin. Näin. Mä en puhu sinulle. Erakko saakeli on sille. No joo. Niin, se tulisi tästä näin, niin sit se pysähtyisi niinku tähän näin. No, onko sulla sitä Minecarttia? Tossa on just sopivasti Minecartti. Ihan kun tähän nakutettu. Venas. Näin. Sitten kun se Minecartti menisi tähän näin. Sitten se tulisi tohon noin. Tässä olisi niinku useita Minecartteja. Sitten kuuluu tällä tavalla näin. Sitten kuuluu. Ja sitten pääsisi jo eteenpäin. Ja sitten siinä pääsisi hyppätäisi väliajassa tänne. Ja tää tulisi tähän toiselle puolelle. Ja tää niinku pyöristäisi ympyrää. Mä en edelleenkään puhu sulle. Mä puhun meille miljoonille. Mä puhun meidän miljoonille tilaajille. Suomen kansalaisille. Perussuomalaisille. Kaikille. ei. Perussuomalaisille siis, joo. Ei vitsi, tää on zombi. Ei puolueella. Niin, ja tässä tää on mun rakentama, ja en ole katsonut tutoriaalia, ja älkää väittäkö, että tätä on tehty kreatiivissa. Tuolla on ihan tuusti lampaita tuolla suunnalla, ja mä tiedän, tuolla näkyy yksi musta lammas, tää on valkoinen, niin, mutta joo, siellä on ihan hirveästi lampaita. Niin, ja mut on kösitty koko omaisuus. Otto, onko se syyllinen? Niin, tällainen kiva mökki. Mä oon täällä yläkerrassa. Tällainen mökki, ja sitten. Aha, mä en Niin, ehkä. Chimpaa. Tai siis niin. C1 MPPA4. Siis tämä 4. Niin, se on tämmönen natsi, joka linnoittautuu tällaiseen bunkkeriin. Se on semmos maailmanlopun odottaja, sanoisinko. Jos tulette odottamaan maailmanlopun-odottajat, niin. Timi on se päähenkilö. Niin. Niin, ai, se ei osaa ollenkaan tehdä mitään. Ja minä joudun tekemään sille tämä automaattifarmi. Sekin tulisi varmaan riittää kaikki tilaajat. Mulla on jotain erityispessua teille. Ei mitään. Ei mitään. Älä klikkaa sitä. Älä. Ei, älä. Siellä on ydinpommi perkele. En mä tiedä mitä tuo natsi tuolla suunnittelee koko ajan. Ja niin, no. Tää oli vähän tämmönen vaitinainen sekoiluvideo, ja meillä ei ole mitään siis kummempaa ollut ideaa tähän, ja vähän näytettiin paikkoja, ja vähän tuli tällaista uutta, koska siitä seuraavasta onkin jo vähän aikaa siitä videosta. Tuu tänne.
siitä viimekertaisesta, no, tämän natsin etuovella. Ja, tähän näin, tule tänne. Tässä me voidaan lopettaa se video varmaan täällä näin. Ja tässä ei tullut kovin pitkä ja mennään tonne noin, sit lopetellaan se siellä. Toi meidän synttäriaukio. Joku on räjähtynyt creeperin siinä. What the fuck? Niin, sitten tässä. Niin, mun synttärit vietettiin tässä. Mä sain tässä oli minun syntymäpäivälahjani. Niin, ja sitten se oli yksi natsi veti tänne kanoja. Ja tässä oli kakut, ja niin, ei mulla mitään muuta tällä hetkellä ole tähän näin, että se on ainakin minulta aika pitkälti moro, ja Karva 69 kuittaa, ja eikö totta. Ja sitten muistakaa sinne tykätä, ja niin kuin Jallu sanoi, kommentoida, mikä se ikinä olikaan, niin tykätä ja kommentoida, ja se olisi tosi kiva, jos tilaisittekin vielä, ja se on minulta eli Kyljukseltä.